Kausi on lähtenyt ihan hyvin nyt käyntiin, että oikeastaan pari nelkkua vasta juossut, mutta eka kisa oli hyvä ja toka kisa oli vielä parempi. Et on nyt intis eikä se ole hirveästi oikeastaan painanut. Tuntuu siltä, että on hyvä kausi tulossa. Lomat pyörii ihan hyvin, että välillä joutuu vähän metsään telttailemaan, mutta se rentouttaa vaan ja keventää mieltä mukavasti. Voittotulos on varmaan vähän paljon 4-7, joku 4-7-1, 4-7-2. No, toivotaan, että se olisi se 4-7-1 tai 2, mutta sanotaan, että kyllä se nyt varmaan siinä 4-7 puolen tasoa realistisesti niin voisi kuvitella, että siinä se pyörii.